hommasta. Joo! Kaikki tuon on Unreals! 2 pikku autoa! Oh my god! Let's open! Siinähän vierähti sitten 4 päivää, eli oli nyt niinku useampi päivä vapaata ja oikeastaan en tehnyt mitään, en tehnyt työhommia ollenkaan, kun eilen illalla vähän sunnuntaina kävi vähän läpi noita liidejä. Ei tullut niinku kuvattuukaan ollenkaan eikä tehty niinku silleen mitään. Otin vaan chillisti, nukuttiin päikkäreitä, nukuttiin hyvin ja käytiin porukoilla safkaamassa ja Inkan porukoilla. Nyt on semmonen aika levännyt fiilis ja nyt lähdetään taas uudestaan tähän viikkoon 4 päivää ja sitten taas 3 päivän vapaa. Saatan ehkä näyttää vähän väsyneeltä, mutta en mä kyllä oikeesti oo. Mä en tiedä. Näytänkö? Ei nyt tähän sen enempää lisättävää. Jatketaan. Kello tällä hetkellä parhaillaan vajaa 8 illalla. Tässä tupsahti 5 aikaa pari asiakasta paikan päälle katsomaan vähän autoi. Ei oikeastaan tiennyt, mitä mielessä. Ja tossa jonkun aikaa, muutama tunnin nyt ollaan pyöritty ja katseltu ja nyt löysi sopivan auton. Ja tosiaan tommonen 17 tonnia ajettu Subaru Legacy Blitzen erikoismalli lähti matkaa. Äijäthän tosiaan tuli siis suoraan salilta ja tässä vaan käveltiin ohi ja tultiin vähän chiikailemaan autoja ja no. Mikä on lopputulos? Subaru lähti mukaan. Ei välttämättä kannata tulla ihan vaan ohi mennen käymään. Saattaa jäädä jotain mukaan nimittäin täällä. Voi tulla kalliiksi. Lähdetään kurkkaa vielä, minkälainen peli ja kello jo 8 ja lähdetään kotiin päin. Punainen väritykseltä sedani, Blitzenin malli. Tosi siisti yksilö, tosi vähän ajettu. Mä itse tiedän vaan sen punaisen farkku Blitzenin, minkä mä oon joskus koeajovideollekin tehnyt. Kaveri vetää Amarokilla. Tossakin oli niinku putkistoa valmiina jo laitettu. Tosi maukkaat soundit, tosi hyvät kuulostaa. Mä olin tänään laittamassa sitä nettiautoa, mut 50 autoa oli limiitti ja se oli just 51. auto ja ei saatu sitä netin puolelle, mutta lähti tosta silti matkaa tänään, niin ei siinä. Nyt mä lähden nopeasti himaa. Kyllä varmaan nukkuu ja Inka menee kanssa aikaisin nukkuu, kun huomenna aikainen työpäivä. Mä laitan tosta nyt kamat nippuun ja lähden ajelemaan. Nää varjonet Benkku on vielä hereillä. Voi! Benkku meni tossa nukkumaan ja Inka meni kans nytten nukkumaan. Silloin 4 herätys töihin ja mä ajattelin, että mä laitan vielä tosta ton vanhan pöytäkoneen kiinni ja avaan sen ja katon, jos mä löytäisin sieltä jostain kansioista jotain mun vanhoja autoja kuvia. Voisin näyttää niitä tässä videolla. Isketään kone kiinni ja tsekataan sen jälkeen, löytyisikö sieltä jotain kuvia niin kuin mun vanhoista autoista. No niin, nyt on tietokone yhdistetty. Tai siis yhdistetty, laitettu seinään johdot. Ja nyt mä avaan ton koneen ja katsotaan, jos löytyy sitä kuvia ja käydään vähän läpi, että mitä löytyy. Joo, jonkun aikaa se nyt päivitteli tossa. En tiedä mitä, mutta jotain. Nyt mulla on kone auki. Mä en usko, että mä löydän jotain mun ensiautokuvia, mutta mä tässä nytten rupeen vähän selailemaan. Katsotaan, että nyt mä löysin jonkun kuvan, tai muutaman kuvan. Toi Crowni 4-litrainen V8, niin toi mun vanha työpaikka, siellä oli tommonen pesupaikka. Tää pyörii vieläkin, tää on ollut aika usein nyt myynnissä. Mä en tiedä, miksi tohon tuli punaiset vanteet silloin. Mut joo, tossa oli niinku tosta Crownista muutama kuva. Aika vähän mulla varmaan loppupeleissä noista oli kuvia. Tossa on toi Crowni, toi oli 2-värinen. Mä en tiedä, minkä takia tohon tuli punaiset vanteet. Olis mulla jotain suunnitelmia silloin. Ei siis nyt kattoo, niin toi ei mätsää millään tavalla. Mut joo. Ton Crownin tosiaan vaihdon pois ja sit oli mulla toi Spec B Legacy jonkun aikaa. Tossa on pari kuvaa siitä. Se oli ihan mukava ja näyttävä peli kans. Yhdessä vaiheessa tuli hommattu sitten tommonen E46 330 XI neliveto bensakoneella. Tossa on muutama kuva. Tosta takaata ja tosta nyt edestä. Jotain pientä päivitystä tuli tän suhteen, mutta ei mitään sen kummosempaa.
tässä on siis tosiaan nämä kuvat on nyt semmosia, kun se auto mulle tuli ja että se oli tyyli ihan pari päivää ollut vasta. Nämä on jostain puhelimen kuvat, mitkä on tallennettu niinku siirretty tonne koneelle, niin nämä on kaikki vähän niinku sekasi. En löydä tuosta farkkubemarista nyt enempää. Katsotaan, jos tuossa myöhemmin tulee vastaan, niin voisi siitä jotain heittää. Mut sitten on tää E30, joka on nyt tuolla tallin puolella. Tossa on nyt yksi kuva siitä. Ne on varmaan noita viimeisiä kuvia, kun se oli niinku ajossa. No siis löytyi sit bemarista yksi. Eli siitä aikaisemmasta farkkubemarista löytyi tossa. Toi oli siis ihan käyttöaatona, sen suhteen ei tehty mitään ihmeempää. Tossa on nyt vielä tosta E30:stä yksi kuva. Mitä sen suhteen nyt on tehnyt? Alustasarjaa tuli silloin vähän laitettu, joku paska-alusta siellä on. Ja no ja Racingin vanteet on siinä. Jotain ihan pientä päivitystä, ei ole tehty niinku oikeastaan kummosempaa. Ja sit kun mä havaitsin, että siellä on yksi ruostereikä siellä takajousilautasen kohdalla, niin mä päätin, että nyt mä laitan sen osiin ja vedän ton korin uudestaan läpi ja hitsaan sen ja laittaa niinku kaikki kondikseen. Nyt sen johdosta se on sit tuolla tallin puolella. Ei siis, en tiedä voiko tuota talliksi sanoa, tuo ahdaskoppi. Siellä odottelee sitten aikaa ja motivaatiota. Ja tässä on suunnitelmissa, että 2021 eli ensi vuonna, eli varmaan nyt tätä vuotta mitä eletään, niin saisi mahdollisesti muutettua tästä kämpästä, saisi isomman kämpän alle ja isomman autotallin sitten, meidän saisi useammat autot sisälle. Nyt mä löysin mun ensiautosta kuvan. Kaksi kuvaa edestä ja takaata. Ja tää on nyt aika lailla siinä loppupisteessä, kun mä olin sitä niinku tuunannut. Mulla ei oo kuvaa, kun mä sen auton oon ostanut ja missä kondiksessa se on ollut. Mä oon tähän autoon laittanut ihan helvetisti rahaa ja tehnyt siihen ihan helvetisti. Siis kaksi kertaa konerempaa ja mitä kaikkea. Sit saisi tehty oikeesti ihan oma video, kun lähtisi selittämään niin kaikki. Mutta kattokaa, tässä. Tää on Herttoniemessä mun vanhan työpaikan kattokerroksesta. Kyllä vaan. Konepelti katto vedetty mustaksi, puskuri vaihdettu, mannetta, madalluusjoustoa, jotain ledin valoja siellä edessä. Siinä oli mun Fiat Bravo, mitä mä tuunasin. Ja oikeesti, te ette edes halua tietää paljon mä tuohon autoon upotin rahaa. Mitä mä olisin saanut silloin sillä rahan määrällä, mitä tuohon autoon meni. Niinku korjauskuluihin ja niinku siis. Siis mä kävin Virosta asti hakemassa niinku koko moottorin tohon autoon, jos mä en nyt väärin muista. Se oli jätessäkin vielä kääritty ja juomakärryillä vedin semmosilla tukevilla. Tulli vielä pysäytti mut, kysyi mitä siellä on. Et onneksi mulla oli kuitti siitä, että siellä on moottori ja näin. Ei siinä sen kummosempaa, mut se oli kyllä kans jännä reissu, et semmonen tuli kans joskus koettu. Ja sit tässä on niinku takaata. No, tää on vähän, kattokaa, vähän päävinossa näin. Eli joo, älkää kysykö, ei, no siis, joo. No takavaimennin sinne oli vaihdettu, se oli ihan tommonen tohon autoon tarkoitettu, tohon malliin tarkoitettu, oli keskiputki suora, takapuskuri, miksi? No, semmonen lasikuitunen, mikä tuli vedetty vaan matta mustaksi, kilpipaikan sai valita laittaako se tohon vasemmalle vai oikealle puolelle. Siinä oli mun ensimmäinen auto. Jumalauta, tuolla tuli rällättyä. Mut joo, hei. Nyt mä oon saanut pari kuvaa teille näytettäväksi tästä kiesistä, niin. Mut tässä oli nyt tähän videoon muutama kuva mun edellisistä autoista ja on ollut siis paljon muitakin. Mä en tiedä missä ne kuvat on, missä ne kansiot on. Mun pitää etsiä vielä yksi kovalevy. Jos mulla olisi semmoisella kovalevyllä vielä niitä vanhempia kuvia, sit saattais löytyä noista kaikista muistakin enempi. Mut mä voisin koittaa kaivaa tässä joskus ajan kanssa vähän enemmän noita esille, jos sais niistä tehtyä jonkun setin aikaiseksi. Mut näitte nyt tän videon yhteydessä muutamat yksilöt ja muutaman kuvan niistä, niin ei siinä oikeastaan. Mut mä laitan nyt tän tietokoneen kiinni ja menen nukkumaan. Tai mä käyn aika suihkun kautta ja menen sitten koisiin. Huomenna sitten aikainen herätys, kun Benkku pitää vie päiväkotiin ja sen jälkeen mennä itse duuniin ja sitten onkin jo uusi vuosi.
tähän väliin mä voisin sanoa, että sieltä tosiaan ensi viikon lauantaina 9. päivä sieltä tulee sitten seuraavaa videoa näillä näkymin ulos. Tosiaan myin sitten JDM-auton yhdelle Suomen kovimmalle tubettajalle. Se selvii sitten viikon päästä, että kenelle meni. Saatte totta kai vähän veikkailla, että kuka olisi ollut kyseessä ja mikä auto meni. Mutta se selvii sitten viikon päästä, niin tsekataan sitten yhdessä. Oi ihmeessä messissä silloin. Ja sillä samaisella videolla sitten jo tehdään ensimmäistä laittoa sen auton suhteen, eli vähän parannetaan ulkonäköä, senkin näette sitten sillä videolla. Mut ei siinä, palataan sitten huomenna. Rennot kuteet niskaa ja tänään juhlitaan uutta vuotta. No me ei juhlita mitenkään, me lähdetään Benku ja Inkakaa käymään tuolla porukoilla päin. Käydään Inka Mutsin luona ja sitten käydään mun porukoilla. Ja ollaan sen verran hurjia, että sytytetään tuossa pihalla heti eka raketti. Mikä raketti lähtee? Tulivuori. Tulivuori, pieni tulivuori. Kantaa se mulla tässä taskus. Kello on 5. Oota. Eikö paljon kello? 16.18. Tämmönen. Benkku ihan innossaan venaamassa. Suojalasit ihan huurussa. Mm. Oho, enhän mä varmaan ottanut videolle sitä. Tydytettiinkin tossa toi tulivuori, mut Inka tos kuvas, mut sit se ei oikeastaan kuvannukkaan, niin meni sitten se niinku hukkaa. Tänä ei mennyt hukkaa, Benkku oli ihan innossa. Otetaan tosta toinen tulivuori. No niin, uusi yritys. Tää ottaa nyt videona, niin. Sit krauni tulille ja Vantaata kohti. Tästä näystä mä fiilaan. Seksikäs muijaa ja japanilaista autoa. Näyttää hyvältä. Käytiin tosiaan just Inkan äitin luona. Käytiin ulkona ampumassa jotain pieniä pikkuraketteja. Ja itse tuli otettu 3 olutta, joka nyt ajaa autoa. Ja nyt mennään mun porukoilla käymään ja katsotaan vielä jonkun aikaa ulkona ja lähdetään sitten kotiin päin. Semmonen uusi vuosi meillä. Kello on tällä hetkellä 8:05. Aika menee nopeasti kyllä tässä vielä. Siinä on niinku Fajal Alphardi, Mutsin Mersu pitäisi kyllä vielä vaihtaa. Tultiin nyt tänne Rajakylän kentälle. Katsotaan onko täällä mitään. Siitä tuli Mutsi. Mutsi tuli messi ja Faija tulee totta kai tuolta otsalamppu päässä. Täällä siis sataa räntää. Täällä kyllä aika hyvin laitettu kaikkialle niinku roskapusseja. Eli saa kaikki roskat tonne roskiin, ei tarvi jättää niitä tonne lojumaan. Niin kuin menää. Hyvin menää. Terku. Kaikki mikä tuli Vantaalla vetenä, niin tää kaikki on täällä Hyvinkäällä tullut lumena. Täällä on niinku ihan valkeeta koko maa ja kaikki puut. Näyttää kyllä hyvältä. Kakara varmaan nukkuu pihalla jo pihalla jo sikeitä. Siellä takana, takana jo sikeitä. Missäs tota meidän aurausmiehet on? What? Aurausmiehet. No miten niistä? Missä ne on? Ei täällä oo käynyt. Sedät auraamassa. Inka tossa heti väänsi lumityöt tässä ja on kyllä ihan perseestä tätä kolaa, kun toi tommos pakkautunutta lunta, kun täällä on 1 astetta vielä niinku plussan puolella. Meillä tää uusi vuosi tässä ihan niinku lumitöitäkin tehdessään. Hyvä Inka, tolleena jalalla, kato kaikki on vedetty tosta. Otetaan Benkku tuolta sisältä ja vie se nukkumaan tänne sänkyyn. Nyt on uusi vuosi alkanut ja heti tuossa vuodenvaihteen aikana mulle tuli tosiaan 20 000 tilaajaa täyteen. Iso kiitos kaikille, jotka olette jaksanut olla messissä ja seuraatte ja olette jaksanut tilata. Ja tää video on nyt aika lailla pulkassa ja ensi video sitten todennäköisesti ensi viikon lauantaina. Muistakaa tsekata sitten video ja näette kenelle menee sitten JDM kulkinen alle. Mutta iso kiitos kun katsoit tänkin videon ja me palataan taas ensi videolla. Se on tältä erää, morjes!